päivä, huovuttajat. No, tänään tehdään karistolelehtiä. Tähän projektiin tarvitset noin 10 grammaa villaa. Ja villan tyyppiä ei ole väliä. Minulla on vihreän sävystä karsittua villaa. Voit valita värin, joka sopii sinun projektiisi parhaiten. Voit myös tehdä punaisia tai vaikka valkoisia lehtiä. Muotoile villasta pitkä suikale. Käytän kiharasta ruskea villa, koska haluan lehden varresta epätasaisen. Asettele eri sävyisiä villoja päällekkäin. Kastele villat saippuavedellä. Vettä ei tarvitse olla kovin paljon, mutta työn täytyy olla kostea. Pöydän suojana voit käyttää materiaalia, johon itse olet tottunut. Minusta Ikean muovimatto on kätevä. Sekä vinylihanskat ovat lähes pakolliset, koska ne auttavat muotelemaan villa paremmin. Kun muotelet villaa rullaksi, jätä reuna auki. Ja jos sinusta tuntuu, että rulla on liian paksu, voit pikkusen tässä vaiheessa venyttää siitä kapeammaksi. Sekoita eri sävyisiä villoja lehtiä varten saadakseni luonnolliset näköisiä lehtiä. Asettele lehti suikaleen avonaisen reunaan. Ja kastele lehti. Noin samalla periaatella muotele toinenkin lehti. Sijoittaman jääneet villat voi kääriä vaaran ympärille. Aloita työn käsittely varoen. Ja älä vielä paina työtäsi pöytä vasten. Toimi hellästi. Jos työssäsi on liikaa vettä, voit kuivata sen pyyhkeen avulla ja lisää saippua.
Työ alkaa pikkuhiljaa muutaman kävemmäksi. Kun työsi pysyy kasassa, käännä se ympäri ja jatka käsittelyä toisellakin puolella. No nyt voit hankata työtäsi pöytää vasten hieman voimakkaammin. Hanka työtäsi sormiesi välissä. Jos lehtien varsi on jostain kohta paksumpi, hanka sitä kovemmin pöytä vasten. Kokoa työsi yhteen kasaan ja käsittele se pöydällä. Mutta tässä vaiheessa täytyy olla erittäin tarkkana, ettei työsi reunat huovu yhteen. Tarkista työsi välillä avaamalla se kasasta ja suorista reunat. Pikkuhiljaa työsi alkaa kutistumaan ja muuttu kovemmaksi.
Huuhteli tyyssi lämpimällä vedellä ja pyyhi pöytään. Jos haluat varresta suoraan, voit venyttää siitä, mutta minä jätän tämän tällaiseksi. Ainoastaan hieman muotoilin tässä lehtiä. Nyt työsi on valmis ja anna sen vain kuivua.